Joulukalenteri silloin avataan, kun on jo joulukuu, kun on jo joulukuu. Kalenterissa on monta ikkunaa, 24 päivää saa soivassa makko odottaa. Terve vaan ja tervetuloa tänne Soivan Sammakon joulukalenteriin. Tänään on 19. päivä joulukuuta ja minulla on kuulkaa nyt sellainen idea, kun Amalia Ankka yleensä leipoo niin paljon, niin minä ajattelin yllättää se Amalia Ankka sillä lailla, että minä leipoisin sellaisen piparkakku, semmoisen metsän, minne tulisi kaikenlaisia. Sinne tulisi puita ja kaikkea ja sitten sinne tulisi tietenkin sitten sellaiset piparkakku eläimet, että piparkakku, sammakko ja ankka ja kettu ja pöllö. Sitä minä ajattelin. Ja ensiksi tietystikin täytyy tehdä se taikina, ja sitten se taikina pitää, niin, ensimmäiseksi sitten kun se taikina on tehty, niin sitä pitää alkaa kaulimaan. Minäpä käyn katsomassa tuolta, että missä minulla on se kaulin. Hei, mehän voitais kaikki leipoa sen Soivan Sammakon kaverina sitä piparkakkumetsää, se kuulostaa aika kivalta idealta. Eli ensin kun tehdään siitä taikinasta tällainen möykky, näin. Sitten laitetaan se tuohon pöydälle, joo, ja sitten aletaan kaulimaan. Ottakaas kaikki siellä kotonakin nyt kaulimet esille näin, niin voidaan yhdessä kaulia sitä taikinaa tällä tavalla. Piparkakku taikina on taika taikinaa. Piparkakuista voi vaikka talon rakentaa. Taikka mesimetsän piparkakku tammineen, ja loiskulammen jää saa sokerikuorrutteen. Hyvä, ja kaulitaan toinen levy vielä. Piparkakku taikina on taika taikinaa. Piparkakuista voi vaikka talon rakentaa. Taikka mesimetsän piparkakku tammineen, ja loiskulammen jää saa sokerikuorrutteen. Hyvä. Ja sitähän sinne piti laittaa semmosia eläimiä, niin aloitetaan sillä, että laitetaan sinne semmonen piparkakkuankka. Onkos kaikki ankat valmiina siellä? Hyvä! Piparkakkuankka siellä luistelee. Piparkakku tällä täällä metsän lentelee. Sokerilla kuorrutettu ketun häntä on. Ja naurussa on suu piparkakku sammakon. Hyvä, kiitoksia avusta. Joo, hei, tästähän tuli todella hieno. Kyllä Amalia Ankka nyt yllättyy. Niin, kiitoksia vaan kovasti leivonta-avusta ja nähdään taas huomenna. Heippa!